Kyllä nyt vittu rötää. Kattoo nyt, menkö ajahan lisäänyt heti vai? Iltaa. Ois pikkusen ukkosta ilmassa. Tässä kahvia just ei saa. Oho. Nyt räsähti oikein huolelle. Tässä tuli ajattua paalia pikkuisen ja tulin kahvia nyt törryypiskä lähiin. Ajan kurottajankin on tähän ulkoon vähän kiinni, että kastele ittiänsä, mutta kattoo nyt, menkö ajahan lisäänyt heti vai? Saatan! Siellä oli ihan viereen saatana salaa. Harvemmin on totta. Tulin tänne kämppään nyt ihmettelemään tota, mutta tuonne perkele mihin sormenpää, niin sinne saatana löi joku. Räsähti kyllä oikein, että korvissui. Pidetään luuri siinä. Voisi laittaa, kun mulla on tää kolmijalka tässä. Niin. Mistä tässä? Tuo. Lärryttää. Olisiko tän kameran pysyä johonkin? Ei sitä saa. Ei vittu. No siinä. Siinä näkyy massikkakin siinä. Ikkunalla ei saisi olla oikein ukkosta, mutta mä en oo. No, siitä näkyy. Siitä saa näpättää kyllä kuvan siitä filmiltäkin sitten, että jos räsähtää oikein huolella. Kuvasti se voi räpsyä. Onneksi tuli paalla tuonne oljet eilen illalla, niin olisi ollut pikkuisen märkää tavaraa nyt. Kristus, että lyö tyhjään tahti. Oho. Justiin kattoo muualle. Pitää kattoo myöhemmin tosta kohdasta, että mihinkä löi, mutta tuskin ainakaan tuonne navetan puolelle. Sitä aina pöytä oikein jutaan. Mä kenaan tähän tiatsikkapöytään nytten, mutta juu. Onneksi on pessyt nää lasit tässä hiljattain, niin näköä läpittäkin jotakin. Mä pikkuisen tuolla on vettä. Ja nää pihakin ruveta loinehtiin. Onneksi kerkesin vetää kuormalina, kun mä just menin tonne
pellolle, niin rupesin lastaan, niin heti rupesi salamointia. Justiin rupesi saada kummanen kuormaa tohon, mutta se on kun liinan vetää tuolta edestä taakse ja siellä on yksi pitkä liina, niin se on sidottu kuorma, mutta siihen menee muutama minuutti, mutta onneksi ei mitään tällaista ollut kumminkaan, mutta joo. Se oli tossa sitten, kun tuli tohon tontille ja meina massikkanut näkyy siinä kuvan vasemmassa laidassa. Niin. Siinä tuli kyllä ennätysajas purettua liinat pois ja kaikki. Että kurottajahan vaan siitä juoksujalkaa ja tuli purettua kuorma ja sitten tulin kahville tänne. Siellä oli äsken tuonne, kun mä katsoin, niin se tuolla maantien varressa, tuolla mettärannassa, niin kuin näette, niin siellä perikelle välähti. Vaikka aina nuo on varautunut, mutta sitten kun lyö nuolikille, kyllä pikkuisen pulssikin nousee, mutta toivottavasti ei tullut mitään vahinkoa. Paska homma, jos tulo. Ehkä mun ei oo fiksun tällä ikkunan ääressä nukku. Niinhän ne sanovat, että ukkoosolla ja kandeolla on lasin vieressä. Vittu, mä muuten nyppää töpselit seinästä. Oottakaa setki. Vaten pölipöytä mykkä. Joo, tuli tos aamulla laittu isäukon kanssa tos Suremonttopellolta paale tontilla. Sitten ajoin nuo sänkiheinät loppuun, niin tuli 280 sänkiheinäpaalta yhteensä. Että ihan hyvä määrä. Kirjostahan sen näkö paljon on tullut viime vuosina, mutta ne on raktorissa ne paperit. Vaihdetaan maisemaa. Juu, ollaankin erimoisessa maisemassa. Supistetaan kameran linssi laajaksi. Niin. Tosta näkyy. Vittu justiin vaan lähti oikein huolella tuolla Kuortanehen suunnassa. Niin. Perikölle kärinnyn näkevä. Jaa.
Joo, se on pahin möräkkä nyt tosiaan ohitteina. Tai sus lähdin kuoremaan hakeen. Voitais ottaa muutakaan tekemistä. En tiedä mihinkään löi salama, mutta ei oo ainakaan tulessa mikään ollut. Renu oikein hyvin tiivistä pihoille kuvata vartamasta, että oo katso kuin tommonen, tuolla tommonen. Pikkusen nousi pulssi satana, kun kattoo sitä väläystä, minkä näitte tosta alusta. Mutta se on vaan niitä hetkiä elämä. Ja on taas intua täynnä. Hypätään dimeksin päälle. Elikkä ykkösen niin sanotusti. Tää sinne Fergussonilla on menossa tuonne pellolle hakemaan kuorimaa. Kiva homma. Toi kiva keli sit on kuorimaa. 18 näyttää massikan mittarirettiin. Eikö se nyt niin haittaa, kun se alamoottisi aina pahoin. Pärjäsen sajaa yks kerroksesta kuormalle, niin tämä ei pidä olla. On kahdessa kerroksessa, niin sitten tulo tehty. Onneksi tuli paalattua ne oljet eilä illalla. Se pikkuus olla märkä. Jos on mennyt aiemmin videossa, sitä ei sano. Ketchupi kiiltä. Ketchupi kiiltä. Siinä lähdin ohi. Vettä on kyllä niin pirussa, että tahtoi kyllä liirrottua hänen tosta tuon aulan. Juu. Mä jatkan ne hommia, niin mä löin videon poikki tässä kohtaa. Mutta nyt tuskin kiinnostaa nähdä videosta toiseen sitä paalun lappaamista. Mitä tulona, kun ei ole tarpeeksi lisää. Päätetään tähän. Moi.